Moi! Nyt tulee PV-videota. Katso, että olisiko mulla ollut jotain. Pistin jotain myyntiin. Onhan nyt myyty sentään 2. Tommonen. Ja tommotteet pistin myyntiin aika halvalla kuitenkin. Kun mulla noita timanttejakin on. Tämä näyttää mun tämä tavaraluettelo nytten. Tällä hetkellä. Ja mennään nyt mun maahan. Mulla on 2 maata. Totta kai Elski. No. Tää on mun ensimmäinen maa, minkä mä oon ikinä tehnyt. Tämmönen vähän tylsä. Ja niin, ja sitten täällä on mulla... Wow. Ja sitten tossa on mun koira ja mun kissa. Täällä on maassa semmoitteet. Ja ei kauheasti mitään muuta ole. Juu. Tämä on mun uuden maa. Niin. Ja katsotaanpas. Koska jos me tänne tehdään jotain, niin sittenhän me tarvitaan noita juttuja. Jotain. Noin me otettiin ne ja katsotaan mitä me saatiin. Kohta mitä mä otettiin. On 1 boosteri ostettu. Ja mikä se on? Totta kai se on Gangsta Boosteri. Totta kai. Ostetaan Gangsta Boosteri ja mitä... No ei nyt mitenkään kauhean hyvä. Paljonkohan tän arvo on? PPP. Oho. Aha. Ei niin aika turhaa. Peruspulkki, mutta tää on ihan nätti. Mulla onkin jo tossa sellainen. Mutta kyllä nyt toinen tarkoittaa. Tai siis... Kyllähän nyt aina toinenkin voi olla. Mihin me laitettais? Mitäpä tohon? Onko tää tausta on? Tää on nätti tausta muuta. Oikeesti. Ihan nätti. Itse tykkään tästä taustasta. Mikä? No se sopii tohon. Ihan hyvin. Vähän. Sitten mitä muuta mulla on? Mulla nyt taas tuli tilaa, niin mennään sinne kauppaan ja ostetaan 1 boosteri taas. Koska mä olen niin gangsta, niin me ostetaan toinen Gangsta Boosteri. Hyi. Mitä täältä voi tulla? Hyi. Turhaa sun sieltä tulla. Gangsta Boosteri. Todetaan, että Gangsta Boosteri on paras ollut tähän mennessä. Tämmönen saatiin taas. Kyllä nyt 1 menee tohon.
arvo on. Se on ihan okei. Teko mennään myymään ne. Se olisi ostettu. Joo. Sillä välissä yksi homma. Ei oo, se voidaan poistaa siitä. Ja missäköhän ne oli ne toi. Pistää semmoitteella 900. Niin on hyvä. Ja noin on ihan rumat, niin pistetään 70. Nekin pistettiin myyntiin ja nyt mennään sinne mun maahan. Nyt me ollaan täällä, niin otetaan nyt. Mutta me ei tarvita enää niitä boostereja, koska ei tullut mitään hyvää niistäkään. Mitä nettiblokki muuten toi? Juu, laitetaan noitten teolla. No niin, saadaan tommotteikin blokkeja muutettyä. Kun niitä on vielä, niin mikä se? Ja hieno tää on. Tämäkin blokki. Sinne jäi tommonen timantti vähän. Tämmönen blokki. Laitetaan nyt tähän. Ei. Huh. Voidaan laittaa tähän, koska tässä on kuitenkin noita tätä samurai-blokkia. Okei, meitä ton tilalle voidaan pistää. Toi on hieno. Niin noin me voitais mennä myymään. En tykkää yhtään, jotenka pistetään sillä vaan tämä niistä haittaa mitä. Tuon verran saatiin tosta sitä. Niin, mulla on 11 880. Mani ei oo kallis. Se me ostetaan. Ensimmäinen ostos. Mani. Ei toi, noi on nätit. Paljon ne on. Noi on ihan perun nätit. Okei, vanha ja okei, me ostetaan. Paljon se oli? 2000! 93.
En mä tiedä mitä mä teen. Mitä ne edes on? Pystyy... Mitä ne edes on? Miksi mä... Miksi mä ostin ne? Mä en edes tiennyt mitä ne on. Mutta näytti ne täältä. Okei, nyt mennään sitten katsomaan mitä mä ostin. 2000 meni. Pystyykö niitä pistämään? Pystyy. No on kyllä ihan nättejä, joten kai siinä. Juu. Ihan nättejä. Onhan noin muuta aika nättejä. Tolleen. 90. Niitä nyt on. Tällä puolella niitä ei voi pistää, koska ne ei sovi tuohon teemaan. Sitten tässä on tämmöstä vähän. Mutta no, mulla on niitä nyt aika monta. Onkkamania. Sitä nyt ei voi olla ikinä liikaa. Jotenka. Sitä voin tänne vaan heitellä. Monia mulla. Se olisi ollut. Joo. Ei paha. Tuohon vaan vähän monia. Ilmassa leijuu. Just niin, ja tohon. Ja tohon. Joo, me lähdemme ostelemaan juttuja. Olen nyt ihan nättejä nämä pääkallot. Vähän nätinen kyllä. Merirosvo. No se on nätti. Tosta olvin. Osta. Osta se. Osta. Yes. Tää on nätti. 100. Ei niin kauhean paha. Okei. Katsotaan vielä, mitä mulla on myynnissä. Jos haluatte tulla ostaa, niin tulkaa ihmeessä ostaa. Juu. Paina tykkäystä, jos tykkäsit, niin nähdään ensi videossa. Moikka!